No, se oli 25 euroa sitten tää musti. No, elämä on. No niin, lähdetään sitten. Tää on melkoinen. Jaksaakohan tää nousta tätä mäkeä ylös? Pitäisköhän mennä työntämään? Katsotaas miten Mercedes menee. Mercedes menee tälleen niinku maanantaipäivänä täällä. Täällä tota... Näitä olisi kiva päästä tutkiin näitä tunneleita. Täältä löytyisi nimittäin varmastikin paljon mielenkiintoisia. Mielenkiintoisia tota, kolosia. Ja mä veikkaan, että täällä on kaikennäköistä kivaa, hauskaa, mielenkiintoista, mitä voisi päästä niinku tutkiskelemaan. Päästäisiköhän tästä niinku jotenkin jonnekin suuntaan. Jonnekin suuntaan tää pitäisi periaatteessa tota aueta. Kohta tää homma. Pitäisköhän se mennä tänne päin? Se on ulos pohjoinen. Niin, ulos riittää. Saas tähän aukeako automaattisesti vai pitäis laittaa? No kiitos. Kiitos, tavataan taas ja taas me mennään tällaista jyrkkää mäkeä ylös. Jyrkkää mäkeä oikeasti ylös tästä, kun tuota... Tuleeko sieltä ketään? Ei. Sieltä ketään? Ei tule. Joo, tällainen parkkireissu tämä. Se on aamukahvin paikka nyt täällä jossain, missä lienee mä nyt sit oltaan jossain nesteen. Aamukahvia on saanut. Se olis niinku tsufee tässä nyt sitten. Ja sitten päivän muihin aiheisiin. Voi ihana. Ihana pino. Siinä on taas oikeesti tota autourheilua. Tuossa on muuten se huoltoisema, missä mä olin jakamassa mainoksia, niin tota kaikki sanoi, että mee muualle, me äänestetään kokoomusta. Kokoomus on tuo. On. Kokoomus auttaa. Nyt se nähdään oikeesti ihmiset taas, miten tää homma menee. Tulee aktiivimalli kolmonen varmaan kohta, kun entistä terästetympi versio. No en tiedä, katsotaan nyt mitä tässä tapahtuu. Voihan se olla, että täällä tapahtuu hyviäkin asioita, mistä se tietää. Nyt katsotaan ja seuraillaan. Katsotaan ja seuraillaan tätä hommaa. Sitten täytyy kipasta vielä tuolla Lidlissä tästä päivän päätteeksi. Sitten alkaa olla systeemit niin kuin valmiina täällä näin. Jees, tää reissu olikin sitten tällainen, että en siinä mitään, tällä mennään. Kiitos seurasta ja ennen kaikkea kiitos kaikille äänestäjille. Tää oli oikeesti aika loppujen lopuksi hyvä äänisaalis. Valitettavasti sillä ei nyt kuuhun menty ja näin, mutta nöyrä kiitos kaikille. Me palaamme asiaan ja yritämme saada Suomen suuntaa muuttumaan edelleen tavalla tai toisella. Ei pidä lannistua. Voimia kaikille. Kiitos. Hei hei. Tulin tänne Prismaan.
ihmettelemään, että mitä täällä tapahtuu. Ei täällä kyllä hirveätä kiirettä ole. Niin kuin näette, niin ei ole kamalaa jonotusta. S-pankkiin pitää käydä tässä nyt pyörähtämässä. Käydään tsiikaamassa, miltä tää elämä näyttää tällä kertaa. Semmosta. Noin. Nyt on vaalihommat sitten hoidettu finaaliin. Seuraavaksi laitetaan poliisihallitukseen menemään lappua. Minäs käymään täällä. Täällä on K-marketti ja katsotaan mitä täältä löytyy. Huomenta vaan. Missähän täällä olisi? Eikö täällä ole missään? Mulla on tota. Mitähän tän saisi syttymään? Pitäis saada tää. Täältä loppuu happi kesken, muuten hyvä homma tällaisessa. Tällaisessa jutussa on muuten ihan. Kynttilöitä olisi kiva olla olemassa. Ei oo. Eiks meillä nyt oikeesti oo? Missähän mulla olisi toi? Jotenkin. Jos tähän saisi vähän salamata. Oli jossain. Jes tää. Saisko tälle? Loppuu vaan nää kädet. Kädet kesken. Eikö nyt? Tää on muuten harvinaisen perseestä oleva toi kynttiläsysteemi. Kun siellä ei ole ilmaa, kun tänne päin, kun työnnät sitä tänne alaspäin, niin liekki sohottaa sormeen. Mulla oli jossain kynttilä, mutta kun niitä ei nyt taas tiedä, missä niitä on. Tulee oikeasti mieleen, että Porin Matti olisi kova sana. En mä saa tätä palamaan. Siis ensinnäkin pitäisi olla tota toi, mikä tää nyt on, joku semmonen pitkä tikku, millä sais palaa. Onks meidän mitään? Onks meillä mitään, millä sais mitään? Ei mulla taida olla. Tää olisi kyllä kiva saada palamaan. Mä en pääse tänne. Ei syttynyt. Se palo jo vähän se, mutta ei se syttynyt. En mä tiedä. Sormi tässä vaan palaa. Sormi tässä palaa. Mitähän sitä tänään oikein tekisi?
Mitähän sitä tänään tekis, kun just heräsin tossa ja kellohan on mukavasti 5.36 näköjään. Tällaisin tunnelmin tässä nyt mennään. Tällaisin tunnelmin tässä nyt sitten mennään taas ja mitäs muuta ihmiset teille kuuluu? Joo, siis täytyy nyt sanoa, että oikeesti koivuhalot, pönttöuuni, ehkä takka, tai se takkakaan nyt on välttämättä, mutta toisin kiva aina, siinäkin pystyisi ruokaa tekemään. Ja sitten esimerkiksi joku Porin Matti, siihen lyödä 3 halkoa tulille, niin siinä olisi kahvipannu pyörimässä. Ja näin. Se olisi niin kuin semmoinen hyvä systeemi. Ai. Kun ei oikein saa kunnolla untakaan enää, että se on vähän tälleen. Untakaan ei saa kunnolla ja tätä rataa. Kyllähän se sujuu, kun on pakko sujuu. Tosin nyt sossu maksoi kyllä kaikki rästit, että nyt tässä voi niin kuin alkaa suunnittelemaan taas uusia tuulia, mutta se on vaan tässä osoitteessa taas niin kuin aika haasteellista, kun toi sähkö on niin saatanan kallista. Tämä meni tämä paikka vähän tällaiseksi oudoksi, kun tuli toi omistajan vaihdos tuossa. Niin on kyllä kattelemassa koko aika paikkaa. Tämä uusi omistaja vaan niin reteesti totesi, että helposti löytyy uusi vuokralainen. Se olisi kiva tietää, että mistä se vei vaan sellaisen vuokralaisen, mikä maksaa 540 tästä vuokraa kuukaudessa, plus vesimaksu. Ja ihan sama se mulle on, mutta se on vaan nykyään, ellei sitten Kelan asukki tule tähän näin. Sittenhän se toimii. Sittenhän se toimii kyllä, mutta noin niin kuin yhtälöllisesti ajateltuna tätä taloa, kun ajattelee, sieltä on muuten nyt taas sitten pelletti poikki jostain syystä. Ei tullut nimittäin kuumaa vettä eilen raadasta. Eli nyt pitäisi olla se kuuma vesivaraaja, mutta nyt sitä ei ole. Mä en tiedä, mikä nuotio mun pitää tuohon lyödä pystyyn, että mä saan kuumaa vettä. Joo, en tiedä. Kyllä tää on sellaista nykyään tää touhu täällä, että te ei oikein tiedä mikään on. Oot nää nyt niitä lopun aikoja? Kyllä tää varmaan kohta menee kauheammaksi tää elämä. Varsinkin nyt kun kokoomus on vallassa, niin mä luulen, että siellä alkaa elämän kurjistaminen aika lailla lähtee käyntiin. Joo, se on jännä juttu, että nämä päättäjät asuu sitten jossain sellaisissa paikoissa, missä on vaan supisuomalaista porukkaa, sellaista parempaa rotua.
koolla. Ne ei niin kuin ole silleen asumisjutuissa, ne ei ole kovin sallivia, mitä tässä on. Mitä tässä on seurattu. Aika mielenkiintoinen ilmiö silleen kuitenkin. Joo. Voi voi, sellaista se on, tää elämä täällä. Sellaista se on tämä elämä täällä. Kolmatta maailmansotaa odotellessa. Ei muuta kuin mukavaa viikon jatkoa itse kullekin. Täällä mennään tälleen. Hei hei.